Hei, minä täällä Eveple. Joo, ja sitten täällä on vielä toi Gini. Niin siis joo, eli tää on meidän yhteen kanava, jonne sitten tulee jotain videota ja tällaista. Ja sälää. Ja joo. Ja sitten tänne tulee jonkin ajan päästä jouluvideo ja kaikkea muuta jännää. Niin, niin. Ja sitten laiskuuteni vuoksi teen vain jouluvideon niinku tähän, että mä en tee mun kanavalle, koska mä oon laiska. Niin sitten sinne tulee varmaan joku muu juttu, että hyvää joulua tai joulumusiikkia. Mut siis tänne tehdään yhdessä semmonen, että mä en jaksa. Yeah. Joo, ja mäkin sit yritän mun parhaani. Hehe. Vitsi, mun ääni kuulostaa sitten tässä ihan vammaiselta, mutta se on oikeasti ihan erilainen. No niin, munkin ääni on kyllä aika erilainen, mutta kyllä. No, niin. Kyllä se sitten varmaan joskuskin livenä kuuluu. Mutta. Miehen tuokio. Minä olin. Ja minä päättelin teille aloittaa munamiehen tuokion.